Minkälainen se Suomen parhaan pelaajan silmin ottelu oli? Se oli ihan hyvä ottelu meiltä kokonaisuutta. Kaikki pelasi hyvin ja saatiin voittoja. Se on tärkeää. Miten maaleja syntyi? Minkälainen oli ketjun peli? Ketjun peli oli hyvä. Löydettiin hyvin toisemme. Ja vaikka ei olla paljon pelattu yhdessä, mutta yllättävän hyvin. Entä sitten omalta osalta? Omalta osalta meni ihan jees. Että tietysti se on aina parannettavaa, mutta ihan jees. Miltä se tuntui, kun kiskasit sen ekan maalin tai ohjasit siitä maalin edusruuhkasta? Kuvaile vähän tilannetta. Sieltä tuli katto syyveä pyöri hyvin ja tuli kutiviivasti päätilatta mailla väliin. Siis ei ihmeellisempää. Perusmaali edusta maali. Ihan hyvä se tuntui saada se eka maali siihen jalkoon.